Tervetuloa Tesomalle Kohman kaareen. Tutustutaan kaksikerroksiseen päätyrivitaloon. Tässä tullaan eteiseen. Isot liukuovikaapit. Hyvän kokoinen eteinen lattialämmityksellä. Tästä jatketaan keittiöön. Siistit pinnat ja pöytätaso löytyy niin, että isommallekin perheelle tehdään ruokaa tässä keittiössä. Tästä päästään olohuoneen puolelle, johon mahtuu hyvin 6 hengen ruokapöytä ja sohvakalustot 2 ja 3 istuttavat. Tilaa on ja niin kuin näkyy, niin valosa hyvän näköinen olohuone. Olohuoneesta pääsee suoraan kulkemaan takapihalle, jossa on ihan mukavan kokoinen oma takapiha. Meillä on täällä näyttävästi myös ystävänä orava. Katettu terassi, mahtuu pöytäkalustoa, grilliä. Pieniä istutuksiakin tuolla. Tähän voi laittaa ihan omatkin istutukset. Rauhasaa on ja ei kuulu kuin linnun laulua tällä hetkellä. Alakerrassa meillä on keittiön ja olohuoneen lisäksi yksi lastenhuone, joka voi olla sitten vaikka toimistona. Alakerrasta löytyy myös yksi WC, peruskivavessa. Mä näynkö siellä peilissä. Siirrytään yläkertaan. Kierreportaat, turvallisesti päällystetty, ei lipeä jalat. Tästä päästään päämakuuhuoneen puolelle. Hyvän kokoinen makuuhuone, mahtuu pari sänky hienosti. Liukuovikaapit ja täältä löytyy myös vaatehuone. Se on varmaan aika täynnä tavaraa, mutta hyvän kokoinen. Myös tästä päämakuuhuoneesta päästään lasitetulle terassille, johon mahtuu ihan hyvin tällainen pieni pöytäryhmä. Ehkä jotain sohvakalustoakin. Lasten leikkipaikka löytyy ihan tosta aidan toiselta puolelta, mutta se on tarkoitettu vaan tämän taloyhtiön asukkaille niin, että hyvin rauhassa saa olla. Sitten katsotaan tuosta seuraavaan yläkerran makuuhuoneista. Siinä on nyt 120 senttiä leveä sänky ja vaatekaapit tässäkin huoneessa. Ja vielä löytyy yksi makuuhuone. Vaatekaapeilla. Jokaisen äidin unelma. Oma kodinhoitohuone. Pesukone, kuivausrumpu, mankeli. Mankeli tulee kaupan päälle, jos haluaa. Kivasti tällä eritelty tänne, niin ei pyöri sitten likaset vaatteet missään, vaan ne on tuo kodinhoitohuoneessa. Täältä päästään suihkuosastoon. Hyvin pyyhkeille tilaa. Vähän tuollaista
lipastoa tuolla alla, mihin saa laitettua pyyhkeitä. Yläkerran vessa. Kivasti 2 suihkua. Suihkua on tilaa ja täällä on silikoonit vaihdettu ja kosteus mitattu ilman huomauttamista. Sauna, perussähkösauna, mutta sinne lauteelle mahtuu äiti ja isikin hienosti. Ulkoa löytyy iso tilava varasto sekä 2 auton autopaikat. Suoraan oven vierestä toinen katettu, toinen taivasalla. Ja samaten ulko-oven vieressä tilava ulkovarasto. Tosta pääsee sinne ja aika kivan näköistä. Tää on tällainen luonnon rauhassa, eikä ole mitään kauheata hässäkkääkään.